Terve! Mä oon Joona Synönen ja on tällä hetkellä täällä meikäläisen salaisessa tutkimuslaboratoriossa, jossa tutkitaan jatkuvasti Lean-filosofian saloja. Mä oon töissä Veolla laatu- ja prosessikehityspäällikkönä ja mun toimenkuvaan kuuluu toiminnan kehittäminen ja arvonluonti asiakkaalle. Mun tarkoituksena oli tänään kertoa teille, että mitä on Lean-filosofia lyhyesti. Mutta sen sijaan, että mä kertoisin sen, niin mä näytän teille muutamia videoita, mikä ehkä avaistaa kuviota paljon paremmin. Eli mitä se Lean on? Lean on yksinkertaisesti harmituksen poistamista jatkuvan parantamisen avulla, jossa ongelmia lähestytään miettimällä, että hetkinen, mitenkäs me voitaisiin tehdä tämä helpommin. Eli kun me on huomattu se harmituksen kohde, niin tehdään välittömästi nopea, helppo, yksinkertainen kokeilu, että millä se harmitus saadaan poistumaan, ja viedään se suoraan sinne kohteeseen, missä tämä harmitus on löytynyt. Ja testataan sitä käytännössä. Ja ennen kaikkea analysoidaan se, että korjasiko se sen, mikä meitä harmitti. Ja ei tämä yksi korjaus maailmaa vielä suuresti muuta, mutta miettikääpä, jos me tehdään 100 pientä parannusta johonkin samaan prosessiin, niin se alkaa näkymään, koska kaikki tietää korkolle korolle ilmiön, minkä seurauksena toimintamalli alkaa kehittyä huimaa vauhtia ja alkaa arki ole aika hauskaa. Tässä seuraavassa esimerkissä havaittiin harmituksen aihe jatkuvasta kyykistelystä pesuämpäriin ja hyvin nopealla kokeilulla keksittiin tällainen innovatiivinen ratkaisu, joka löytyi miljoonalaatikossa lojuvasta metallirojusta. Eli hyvin yksinkertainen tapa ratkaisi tämänkin kyykistelyongelman. Ja taas oli työnteko monin verroin hauskempaa. Mikä tässä nyt se koko pointti itse asiassa on? No mitä se Lean on sitten taas täällä töissä? No se on ihan sama asia kuin siellä kotona. Katsotaanpa tästäkin muutama esimerkki. Tässä on erittäin hyvä esimerkki siitä, että miten on tunnistettu niitä harmituksen aiheuttajia ja yksinkertaisesti korjattu se, mikä harmittaa. Eli tässä on aina peukalot ollut vaarassa, niin kuin näkyy, ouch. Ja sitten tässä uudessa toimintamallissa työnteko on 10 kertaa hauskempaa ja turvallisempaa. Tästä siinä on loppujen lopuksi kyse. No mitä yhteistä on Lean-filosofialla ja kestävällä kehityksellä? Kestävä kehitys on se meidän tavoite, mihin me halutaan mennä, ja Lean on se kulkuneuvo, jolla sinne tavoitteeseen päästään. Pienin vauvan askelin joka päivä toimintaa kehittämällä me päästään sinne, mihin me ikinä halutaan. Ja vielä tähän loppuun yksi tärkeä asia. Mitä yhteistä on Lean-filosofialla ja opiskelulla, mitä te siellä parhaillaan teette? Molempien tarkoituksena on opettaa käyttämään tätä. Sillä kun me käytetään sitä, me päästään ihan mihin me halutaan. Ei muuta kuin hauskaa päivänjatkoa kaikille. Morjens!